Moi sä, jonka usko rauhaan ja tulevaisuuteen on koetuksella maailmanlaajuisten kriisien äärellä. EU voi turvata meille elinkelpoisen planeetan ja jakamattomat ihmisoikeudet. Ja moi sä, jota huolettaa oma toimeentulo ja epävarma työelämä. EU voi rakentaa reiluja työmarkkinoita niin, että työntekijöiden ääni tulee kuulluksi eikä kukaan joudu uhraamaan työlle mielenterveyttään. Ja moi sä, joka mietit, miten me voitaisiin yhteiskuntana olla nuorten puolella. EU voi pysäyttää nuorten jakautumisen niihin, joilla on loputtomasti mahdollisuuksia, ja niihin, joille erilaiset haasteet kasautuvat. Mun nimi on Lotta Tuominen ja mä oon ehdolla EU-vaaleissa, koska mä haluan etsiä ratkaisuja näihin meidän yhteisiin huoliin. Mä haluan korvata pelkokuvat toivolla. Musta saat mepin, joka on tarpeeksi luova unelmoidakseen oikeudenmukaisen Euroopan ja tarpeeksi rohkea toteuttaakseen sen.